Hi everyone! Welcome to my channel, Learn Finnish with Mitch. In this video, we are going to learn how to tell time in Finnish. The clock, KELLONAJAT. In Finland, they don't use 24-hour clock. Aamupäivä AM, iltapäivä PM. In Finnish clock, you need to pay attention to puoli, while in English, 4:30 is 4:30. In Finnish, you say 5:30. Second, varttia. 15 minutes can also be called varttia, a quarter. Kello on varttia vaille 6 is the same as kello on 15 vaille 6. Vaille is often used with the partitive. Like for example, 5 and 10, viisi vaille, vitta vaille, 10 vaille, 10 vaille. As you can see in the picture, red indicates yli and blue indicates vaille. Varttia vaille 2, varttia yli 1. Next, how to ask kello in Finnish. Mitä kello on? What time is it? Paljonko kello on? What is the time? Mihin aikaan? At what time? Milloin? When? Next, I listed some vocabulary, Finnish and English. Aika, time. Ranne kello, watch. Sienna kello, wall clock. Herätyskello, alarm. Ajoissa, on time. Myöhässä, late. Etuajassa, early. Ehtiä, to have the time. Next, when, milloin. Aamulla. Kello on 8 aamulla. Aamupäivällä. Kello on 10 aamupäivällä. Iltapäivällä. Kello on 2 iltapäivällä. Illalla. Kello on 8 illalla. Yöllä. Kello on 2 yöllä. Aamuyöllä. Kello on 4 aamuyöllä. Mitä kello on? Tai paljonko kello on? Kello on 1. Kello on 2. Kello on 3. Kello on 1:30. Kello on 2:30. Kello on 3:30. Kello on varttia vaille 4. Kello on 15 vaille 4. Kello on 15 minuuttia vaille 4. Kello on 10 vaille 9. Kello on varttia vaille 5. Kello on 15 vaille 5. Kello on 20 vaille 12. Kello on 20 minuuttia vaille 12. Next, let's have milloin, mihin aikaan, kuinka monelta. When expressing at what time something happens, you can also use the ablative case, LTA at the end. When just telling the time, you say it's 5 o'clock, kello on 5. When saying when something happens, you say I wake up at 5, herään 5. You can say also I wake up at 5 o'clock, herään kello 5. But you cannot say herään kello 5. The same thing in the following examples. Koulu alkaa 10. Koulu loppuu 10. Tapaan ystäväni 4. Minä heräsin 20 yli 7 tai 7. Let's practice milloin and mihin aikaan questions.
Presents. Milloin koulu alkaa? Koulu alkaa kello 4. Voi olla tiistaina tai viikon päästä. Imperfecti. Milloin koulu alkoi? Koulu alkoi kello 4. Voi olla tiistaina tai viikko sitten. Next. Mihin aikaan? Mihin aikaan heräsit? Heräsin kello 7:30. Mihin aikaan koulu loppui? Koulu loppui kello 3:15. Mihin aikaan tulet? Tulen kello 8. Thank you so much for watching, and kindly subscribe to my channel if you haven't subscribed yet, and share it to your friends who is learning also a Finnish language. See you in my next video. Moi moi!